Welcome to today's training call. We just announced a number of initiatives. Ja me olemme julkaisseet paljon uutta tältä kanavalta ja me esittelemme tänään uusia tasoja. Osa niistä on toistaiseksi, mutta niistä on suunnitteilla tehtävän pysyviä. Ja tänään myöskin puhumme siitä, millaisia tasonousupalkkioita on mahdollista saada tuon tulotakuun lisäksi. Eli jos sinä olet tietyllä tasolla ja haluat päivittää oman tasosi, niin sinulla on mahdollisuus oikeasti tienata, eli päästä sille vanhalle tasolle, jossa olet aikaisemmin ollut. Ja meillä on myöskin sitten palkintona mahdollisuus päästä hamppufarmille. Aivan mahtava vierailu ja elämään muuttava muutama päivä yhdessä, ainakin toivottavasti niin. Ja testataanpas vähän sen, miten tämä kaikki toimii. Me haluamme tehdä koulutussession tänään ihan sitä varten, että jos sattuu olemaan tämä kaikki tieto vähän sellaista sekavaa, niin me haluamme vähän selkeyttää sitä kaikkea. Tuntuu, että asia on niin paljon ja sitä saattaa syntyä kaikesta tästä tietotulvasta sellainen olo, että miten ihmeessä minä tämän oikeasti sitten pistän toimimaan. Ja miten me voimme hyödyntää kaikki nämä uudet bonukset ja aloitteet, joita me olemme julkaisseet. Ja miten me sitten kaikki voimme tehdä tästä vuodesta 2024 mahtavan nimenomaan olemalla Canawayssa mukana. Eli miten sinä pääset Area-direktoriksi, joka on yksi avainasemassa oleva taso, se taso, jolla johtajuustaso alkaa. Miten ryhtyä tai päästä areaksi tai päivittää oma areatasonsa. Ja tämän päivän puhujamme on todellakin pätevä tähän omaan ja on myös pätevöitynyt. Ja hän on kouluttanut myöskin paljon tässä aikaisemmin myöskin, miten area-tasolle päästään. On itsekin toteuttanut tämän. Ja hän on myöskin erittäin maanläheisesti selittää nämä kaikki ja kertoo meidän uusista aloituspaketeista, value-pakeista. Eli kaikki on teitä varten tänään. Joten tämän päivän kouluttaja-puhuja on Gilles, joka on Regional Director Englannista. Ja hän on pätevöitynyt tosi monella eri tavalla. Ja hän on tänään täällä kertomassa meille, että miten sinne areaan pääsee. Ja minäpä annan nyt puheenvuoron Gillesille. Ja nauttikaa te kaikki muut. Kiitoksia Janne. Kiitos tästä hienosta esittelystä. Mahtavaa, että teitä on näin paljon täällä mukana. On ilo ja kunnia olla puhumassa kaikille ihmisille eri puolilla Eurooppaa. Ensinnäkin haluan kiittää meidän tulkkeja tänään, jotka auttavat kääntämään sen, mitä tänään puhun täällä. Yritän puhua niin hitaasti kuin vaan voin, mikä ei aina kyllä itselleni ole ihan mahdollista, mutta yksi asia, jonka haluan ensimmäiseksi sanoa on kiitos teille kaikille, kun otatte tämän ajan, tämän tunnin omasta sunnuntai-illastanne ja olette täällä paikalla. Se kertoo minulle jo paljon. Minäpä teen tästä päätelmän. Mehän sanomme aina, että tällainen ei ole ihan hyvästä, mutta minäpä teen sellaisen päätelmän, että jos olet tänään täällä, niin sinä olet vakavissasi omaan Canaway-liiketoimintasi kanssa. Riippumatta siitä, millä palkkiotasolla sinä olet sitten aloittanut viime vuonna, viime kuussa tai missä tahansa tasolla oletko menestynyt jälleenmyyjä vai oletko vasta tuoreeltaan aloittanut vasta etenemässä ensimmäisille tasoille, niin tämä koulutus tulee olemaan todellakin käyttökelpoinen sinulle ja yhtä lailla niille ihmisille, jotka tulevat mukaasi tämän vuoden aikana. Ja on hienoa, että tämä saadaan myöskin äänitettyä ja tallennettua, jotta voit myös jakaa sen sitten näiden ihmisten kanssa. Janne juuri sanoitti kaikki ne ilmoitukset, joita tänään tulemme tekemään. Ja kerron teille,
että pidän täyden koulutuksen, joka pitää sisällään nämä kaikki tiedotteet, mutta ensimmäiseksi haluan oikeasti puhua ihan koko tämän liiketoiminnan ihan peruspilareista, jotta me voimme kaikki vahvistaa sitä meidän omaa tekemistä, mitä me olemme tekemässä. Eli päätelmäni on, että jos olet sunnuntai-iltana me mukana, niin olet päättänyt, että haluat oppia, haluat päästä käsiksi kaikkeen siihen, niihin todennettuihin toimintatapoihin, joita meillä on tarjota, ja myöskin miten pätevöityä, ja kerro myöskin omaa tarinani hetken päästä. Mutta tänään haluan jakaa kaiken teidän kanssanne mahdollisimman avoimella ja läpinäkyvällä tavalla, enkä halua jättää mitään sanomatta. Ja kaikki, mitä kuulet minulta, niin minä lupaan, että kunnioitan sitä, että olet tänään täällä. Minä olen sitoutunut, että kaikki se, mitä jaan kanssanne, on kaikki sellaista, mitä olen henkilökohtaisesti tehnyt, ja olen myöskin saanut oman tiimini tekemään sitä vuosien varrella. Ja se on se, mikä on saanut aikaan sen tuloksen jonka me olemme yhdessä luoneet. Nimeni on Jill, saatatte nähdä nimeni siellä, ja jaan täällä näytön teidän kanssanne. Toivottavasti se näkyy teille. Ja tässä uusia tapoja voittaa 2024. Minun nimeni on Jill, ja olen Regional Director. Ja matkani Cannawayn kanssa aloitti noin 5,5 vuotta sitten. Eikä ainoastaan sitä, että minä olen regional director, vaan myös vaimoni Claire, jolla on ihan oma liiketoimintansa. Hän on myöskin regional director, ja me molemmat olemme onnistuneet pääsemään regional director elite-tasolle omalla työllämme. Ja kun puhun siitä, että miten areaan pääsee, me emme ole yksistään tehneet sitä kerran, vaan olemme tehneet sitä 2 kertaa. Ja silloin minä voin oikeasti sanoa varmuudella, että teillekin tämä silloin onnistuu. Ja te voitte myöskin kaiken siitä, mitä minä tänään olen kertomassa, niin heti soveltaa omaa liiketoimintaanne, jotta tekin pääsette sinne area-direktor-tasolle tai muille tasolle. Minä haluan kertoa teille vähän sen, mitä itselleni 20 vuotta sitten on tapahtunut ja mitä viimeisen vuosien aikana on tapahtunut. Itse asiassa minä en päätynyt tähän liiketoimintaan ehkä perinteisistä syistä, vaan tässä kerron. Tässä on Elliot, 14-vuotiaan poikani, ja molemmat lapseni itse asiassa diagnosoitiin autismin kirjolla jo hyvin pienenä. Oliver 18 kuukauden ikäisenä ja toinen noin parivuotiaana. Ja molemmilla sattui olemaan tämä nimenomainen autismikirjo. Erittäin onnellisia, ja Oliver oli erittäin onnellinen, erittäin sosiaalinen, aivan ihana lapsi. Mutta sitten kun hän hänestä tuli 10-vuotias, niin jotain muuttui. Hän alkoi kärsiä useista ongelmista, tämmöistä hyperahdistuksesta. Hänellä oli todella isoja vaikeuksia puhua, oli vaikeuksia ymmärtää, mitä hänelle puhuttiin. Hänellä oli käytösongelmia, hän eristäytyi muista enemmän ja enemmän, ja 10-vuotiaana hän alkoi myöskin tehdä itselleen, eli aiheutti itselleen harmia ja siis satutti itseään tahallisesti, ja me teimme kaikkemme, että me voisimme oikeasti rauhoittaa häntä, ja myöskin näitä ahdistusreaktioita, joita hän sai erityyppisillä ravitsemustuotteilla, mutta mitkään eivät auttaneet. Mutta 2015 ystävämme mainitsi meille kannabistuotteet ensimmäisenä. Emme oikeastaan ymmärtäneet, miksi hän mainitsi kannabisesta hänelle, koska meidän mielessämme kannabis on huumausaine, emmekä me halunneet puhua aiheesta. Mutta hän mainitsi 3 kirjainta, CBD. Hän sanoi, että se on uutta, se tulee Yhdysvalloista, ja se ei ole psykoaktiivinen ainesosa tai aine, ja että teidän pitäisi nimenomaan löytää mahdollisimman hyvälaatuista CBDtä,
ja erityisesti sellainen, joka ei sisällä THC:tä. Ja tulette huomaamaan, että tämä tulee vaikuttamaan poikanne tilaan. Ja me yritimme silloin vuonna 2015 etsiä Britanniassa vielä 2016-2017, emmekä löytäneet mitään sellaista, että me olisimme oikeasti olleet varmoja, että voimme antaa sitä Eliotille. Ja kun me sitten kävimme ystäväni kanssa lisää keskusteluja, jonka mies oli ammattilainen rugby-pelaaja, jonka poika oli myöskin autismista kärsivä lapsi. Ja hän näytti kuvan meille, jossa hänen lapsensa oli, joka oli kuvassa siinä tämän CBD-tuotteen kanssa, jossa on nimenomaan 0% CBDtä, ja että mahtava tuote, teidän täytyy kokeilla tätä. Ja me kävimme hakemassa tuotteen häneltä ja kokeilimme sitä Eliotin kanssa. Enkä tule halehtelemaan, vaan 2-3 päivän sisällä olisi aivan kuin joku olisi vaihtanut ja painanut jotain nappulaa hänen päässään. Hän oli aivan eri ihminen. Hänen huumorintajussa palasi, hänen onnellisuutensa palasi, hän kykeni vastaanottamaan tietoa, jopa todella vaikeita ohjeita, hänen puhekykynsä, hänen eriytymistendenssinsä loppui, hänen itse tuhoisuus poistui ja hänestä tuli onnellinen poika. Ja se täydellisesti muutti hänen elämänsä. Emmekä me tienneet silloin, että se tulisi muuttumaan myös meidän elämämme, mutta se mitä tapahtui, kaikki ympärillemme alkoivat kysyä samaa kysymystä. Mitä Eliotille oli tapahtunut? Ja siitä meidän tarinamme Canawaissa alkoi, koska kirjaimellisesti 1-2 sisällä, kun hän oli alkanut käyttää tuotteita, meille alkoi tulla puheluita, meidän koulumme soitti meille, että mitä Eliotille te oikein teette? Ja me sanoimme, että me käytämme kannabista. Ja ihmiset sanoivat yllätykseksemme, että no ihan mahtavaa, minäkin haluan kokeilla sitä, koska meidän ystäväpiiriin kuuluu paljon ihmisiä, joiden lapsilla on autismia. Ja palasin ystäväni luo Danielille, että hei, minäpä tarvin toisen pullon ja minä tarvitsen uudelleen. Tuli sanomaan, että tarvitsen uuden pullon. Ja silloin ystäväni sanoi, että tiedätkö, että Canaway aikoo julkaista nämä tuotteet Euroopassa. Ja me päätimme silloin vaimon kanssa, että me emme voi pitää näitä tuotteita vain itsellämme, vaan että koska se tulos, jonka saimme, ei ainoastaan pojallamme, vaan itselleni, oma tuotetulos vaikutti omaan tilanteeseen ja myöskin vaimon tilanteeseen, hormonaaliseen toimintaan. Ja mahtavaa, että myöskin verensokeritasapaino on saatu tasapainottumaan CBD:n kanssa. Ja meidän täytyy nyt kertoa ihan kaikille tästä CBD:stä ja kouluttaa ihmisiä ja myöskin kertoa miten tämän kanssa toimii. Joten me aloitimme Canawayn kanssa. Tässä minäpä näytän nopeasti. Tämä oli 3 kuukautta sen jälkeen, kun Eliot aloitti käyttää tuotteita. Hän oli silloin autistille tarkoitetussa erikoiskoulussa, jossa on myöskin erityistarpeiden niin kuin suuria erityistarpeita oppilaiden kanssa. Ja muutama kuukautta myöhemmin hän pystyi aloittamaan ihan tavallisessa koulussa. Ja hän kykeni itse asiassa suorittamaan siellä ihan päätötodistuksensa. Ja tällä hetkellä hän pelaa Fulham jalkapallojoukkueessa maalivahtina. Ja tässä on tämä poika, joka oli itsetuhoisia tapoja. Ja tällä hetkellä hänellä on sosiaalinen elämä. Hän voi todella hyvin omien kavereidensa kanssa ja harrastaa täysillä. Ja koska se oma peruste siihen, miksi tätä työtä tekee, niin tämä on se minun peruste. Se miksi minä tätä teen, on se tulo, joka sieltä saa, vaan se, että mitä Canaway on mahdollistanut meille ja myös kyennyt antamaan meille. Se joustavuus meidän oman ajankäytössämme ja myöskin meidän valinnoissamme. Ja se fakta, että me kykenemme hallinnoimaan meidän elämäämme, me pystymme ostamaan talon itsellemme Ranskassa. Ja minä itse asiassa ensi viikolla olen menossa kirjoittamaan sopimuksen sinne. Ja me voimme myöskin viettää aikaa siellä Ranskan puolella niin paljon kuin toivomme, nimenomaan Canawayn mahdollistamana. En sano näitä tehdäkseni vaikutuksen teihin, vaan ellei sinulla ole nimenomaan todella
vahvaa syytä, miksi sinä tätä teet, jotta voit joka päivä herätä sen merkityksen tunteen kanssa, niin silloin tämä ei onnistu. Mutta kun itse sanon esimerkiksi, että minulle se on niin vahva, niin minä nimenomaan toimin tällä tavalla. Ja suosittelen nimenomaan, että se voisi tulla sinulle semmoiseksi vakavaksi seikkailuksi, ihanaksi sellaiseksi samalla, niin vahvista sitä, miksi sinä tätä teet. Sinä olet nyt oikeassa paikassa, oikeassa markkina-alueella, oikealla teollisuuden alalla, oikeassa yrityksessä, oikeiden tuotteiden äärellä, ja nyt on se oikea aika. Ehkä sinulla voi olla epävarmuutta, ehkä vähän kaikenlaista markkinoilla tapahtuu ja tällä toimialalla, jopa yrityksessämme tapahtuu kaikenlaista, mutta me olemme onnistuneet surffaamaan näillä aalloilla ja menemään läpi. Ja tänä päivänä vuonna 2024 minä oikeasti uskon, että meillä on sama mahdollisuus tänään, kun meillä on ollut 5,5 vuotta sitten, kun me aloitimme. Koska nämä kaikki tiedonannot ja nämä kaikki ilmoitukset, joita tänään tehdään, luo tällä hetkellä sen mahdollisuuden lähteä mukaan ja myöskin päästä markkinajohtajaksi, koska Canaway pyrkii siihen. Meillä on mahtavat tuotteet sitä vai. Aika on eri kuin silloin, mutta silti sinä olet oikeassa paikassa tekemässä tätä. Ja sinun täytyy silloin määrittää se itsellesi, että tämä on se oikea mahdollisuus sinulle tehdä tätä. Koska mitään sinun toiminnassa ei tapahdu, jos sinä et päättää. Eli tehdä se päätös, että tämä on se sinun mahdollisuutesi ja tämä on sinun hetkesi toimia. On se sitten se, että sinulla on 2 tuntia viikossa tai 20 tuntia viikossa laittaa tähän liiketoimijaan, tai että haluatko antaa kaikkesi tätä varten, niin ellet itse tee sitä päätöstä, että teet tätä vakavissasi, niin se mahdollisuuden mahdollistaminen ei onnistu. Eli sinun täytyy aloittaa, kuten menisit huomenna aamulla normaalistikin töihin. Huomenna olet unohtanut jo suurimman osan huomenna ja viikon päästä olet unohtanut suurimman osan. Ja se kaikki jää unholaan. Mutta jos teetkin sen päätöksen, niin asia muuttuu. Silloin sinä tartut hetkeen. Se on joko eräänä päivänä tai päivä numero 1. Minä toivon, että 14. tammikuuta on juurikin sinun Canaway-liiketoimintasi ensimmäinen päivä. No mitä me teemme tänään? Minä autan sinua päättämään. Ja minä myöskin autan sinua tekemään henkilökohtaisen sitoumuksen. Ja tämä on iso asia. Tämä on jotain sellaista, josta haluan puhua muutaman minuutin, eli henkilökohtaisesta sitoutumisesta. Tosi moni tekee tammikuussa uuden vuoden lupauksia. Ja useimmiten 15. päivään mennessä ne kaikki ihanat lupaukset on jo unohtuneet siksi, että siihen ei ole tehty sitä nimenomaista sitoutumista. Ja se on se ero, mikä uuden vuoden lupauksen kanssa on. Jos siitä puuttuu se sitoumus, niin silloin ei tapahdu mitään. Mutta jos teet sen ja kerron sinulle myöskin, että yksinkertaisella tavalla sinä pystyt muuttamaan ja luomaan uudenlaisia tapoja toimia mahtavalla tavalla, joka myöskin auttaa silloin kehittämään sinun omaa liiketoimintaasi. Kuuntelepa seuraavat minuutit, mitä minä kerron, koska minä haluan painottaa niitä. Se on tosi tärkeää. Ja se saattaa olla koko tämän esittelyn perusta ja pohja. Uskon, että kaikki teistä ovat kuulleet tästä 10 000 tunnin säännöstä, että kun teet 10 000 tuntia keskittynyttä toimintaa tiettyyn aiheeseen liittyvää harjoitetta, niin sinusta tulee mestari. Olet kuullut sitä Tenniksen puolella, olet kuullut esimerkiksi Bill Gatesissa, joka on tehnyt 10 000 tuntia ohjelmointia ennen kuin hän sai Microsoftin aikaan. Olet kuullut konsertoijasta, joka on tehnyt kymmeniä tuhansia tunteja esimerkiksi musiikkia, jotta voi sitten alkaa säveltää ja tehdä. Mutta sehän tarkoittaa silloin käytännössä tosi useita kuukausia ja vuosia.
Mutta onko moni teistä kuullut 100 tunnin säännöstä, että jos sinä panostat 100 tuntia vuodessa mitä tahansa asiaan, ja se on noin 18 minuuttia päivässä keskimäärin, eli keskityt 18 minuuttia päivässä, niin sinulle syntyy sellainen systemaattinen toiminta, eli keskittynyttä, sinnikästä toimintaa jonkun asian eteen 18 minuuttia päivässä, niin se pistää sinut top 5% ihmisistä, eli pääset tekemään jotain sellaista, jotka vain 5% maailmassa tekee. Onko sinulla antaa 18 minuuttia päivässä, 2 tuntia viikossa? Ehkä jos vastaat ei, niin sitten olet väärässä paikassa. Jos sinulle ei ole 18 minuuttia päivässä antaa omalle liiketoiminnallesi, niin minäpä sanon, että eipä kovin moni asia tule muuttumaan. Me emme puhu siitä, että laitat 10 tuntia 10 vuodessa, vaan me puhumme jostain sellaisesta, jota pitää tehdä joka päivä noin 18 minuutin ajan. Ja se on se tapa, jolla luodaan erittäin hyvät tavat, terveet tavat itsellesi, liiketoiminnallesi ja elämällesi. Viime aikoina minä itse asiassa löysin tämmöisen konseptin, jossa sanottiin, että sen sijaan, että menen punttisalille 2 tunniksi 3 kertaa viikossa, entäs jos jaetaan se pienemmille palasille pitkin viikkoa, niin itse asiassa tulet huomaamaan parempia tuloksia omalle terveydellesi. Ja tämä samaa periaatetta ajatellen me loimme tämmöisen perustason, perusvaatimukset. Teen 2 minuuttia lankutusta ja sitten vatsalihaksia. Ja tämä oli se pienin minimi, joka tekisin joka päivä. Teen sen joka kerta hampaiden pesun jälkeen. Ja sitten se on minulle pois ajatuksesta, poissa mielestä. Anteeksi, se oli punnerruksia, eli teen lankutusta ja teen punnerruksia, ja aina kun olen ne tehnyt, niin, ja kun aloitin tämän 7 viikkoa sitten, niin minä olen oikeasti huomannut tuloksia. Ja ajattele, minun ei tarvitse edes mennä salille, mutta jos menen salille, niin se on sitten bonusta sen. Mutta täytyy asettaa se perustaso, se minimitaso, mikä on se vähimmäismäärä. Ja silloin miettiä, että mitkä ovat sellaisia tapoja, jotka eivät auta sinua etenemään. Mitä tarinaa sanot itsellesi? Millä perustelet, että et pysty siihen, et pysty tähän? Se selkeys ja tietoisuus, jonka sinä sitä kautta saat, jotta sinä pystyt sen kautta, että sinä mietit näitä asioita, mitkä ovat esteenä, niin auttaa sinua tietenkin silloin etenemään. Ja kun teet tämän perustanon, kun sinä sellaisen perustason itsellesi teet, niin anna sen olla tarpeeksi pieni. Anna sen olla sellainen, että sinä varmasti voit tehdä sen ilman mitään suuria ponnisteluja. Se, mikä tujuu todella luontaisesti. Koska silloin, kun sinä sen teet, niin siinä ei tarvitse mitään motivaatiota erikseen, vaan sinä teet sen ihan rutiininomaisesti. Ja kun sinä pysyt sinnikkäänä, ja sisukkaan sen asian kohtaan, niin se lisää sinun motivaatiosi. Eli aseta myöskin silloin omaan liiketoimintaasi tällainen oma perustaso, ja kun sinä sellaisen asetat ja muutat omaa toimintasi, niin silloin sinä alat olla valmis asettamaan isoja tavoitteita. Ja hyvät uutiset ovat, että seuraavaksi 4 kuukaudeksi sinun tavoitteet on jo asetettu, koska kanavoija on tehnyt nyt jo. Ne tiedotteet, jotka keskiviikkona kerrottiin, niin ne tulivat siellä. Eli jos olet tänään täällä, niin minä ymmärrän ja ajattelen, että sinä olet jo motivoitunut etenemään arealle. Ja jos sinä haluat myöskin olla menossa sinne hamppupelloille ja sinne reissulle, niin minäpä kerron, mitä sitten tehdä. Ensimmäisenä, oletko sinä uusi kanavoille? Opetteletko uusia asioita kanavojen kautta ja myöskin miten edetä liiketoimintasuunnitelman kanssa? Vai oletko ollut mukana jo muutaman vuoden, mutta et ole vielä area-tasolla? Molemmissa tapauksissa olet oikeassa paikassa, koska minä tulen kertomaan teille, miten sinä pääset sinne ja ihan aloittelutasosta. Mutta entäs oletko sinä ollut jo area joskus?
mutta et ole päässyt siihen samalle tasolle viimeisten kuukausien aikana. Ja hienoa, että olet täällä, koska minä kerron myöskin sinulle silloin, miten se tapahtuu. Ja uskon, ja ainakin toivon, että täällä puhelussa olisi myöskin sellaisia, jotka ovat jo area-tasolla ja ovat aikovassa edetä siitä eteenpäin vuonna 2024. Ja minä tulen näyttämään teille, miten tekin voitte tehdä tämän. Ja silloin minä itse asiassa kerron teille, että ei se tarvitse olla sinä, joka tämän teet, vaan miten sinä valmennat omaa tiimiäsi tekemään sen. Keskiviikkona julkaistiin tämä mahtava reissu sinne hampupelloille. Ja mitä sinun täytyy tehdä? Pätevöidy area-tasolle 3 kertaa kesäkuun loppuun mennessä 2024. Eli, anteeksi, puhuin heinäkuun, ei kesäkuun, vaan heinäkuun loppuun mennessä, kun sinä pätevöidyt area-tasolle. Jos pääset sinne toukokuun loppuun mennessä, sitten sinun täytyy tehdä se myöskin kesäkuussa ja heinäkuussa. Ja kun sinä sen teet, niin sitten sinä saat kutsun sinne reissulle hampupelloille. Mahtavaa! Mutta mitä se tarkoittaa? Jos olet uusi Canoeissa, niin sinä ehkä mietit, että no mitä ihmettä ei mitään, mitä se area oikeastaan tarkoittaa. Niin minäpä oikeasti tässä nyt sitten paloittelen sen, että mitä se area director tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että sinun täytyy tuottaa eliittivolyymipisteitä 15 000 sinun omassa liiketoiminnassa. Eli koko sinun allasi oleva tiimi ja ympärillä oleva tiimi täytyy yhdessä tuotattaa tämä 15 000. Sinun itsesi täytyy tehdä 110 henkilökohtaista volyymipistettä, ja se täytyy joko olla sinun itsesi tekemä tilaus, tai SmartShip-tilaus, tai jonkun asiakkaan tekemä tilaus sinun kauttasi. Ja sinulla täytyy olla ensimmäisen linjan sponsoroituja henkilöitä 3 kappaletta sinun allasi, jotka myöskin tekevät 110 volyymiä. Ja niiden täytyy olla suoraan niitä ihmisiä, jotka ovat sinun allasi. Ja vielä sinulla täytyy olla oikea tasapaino. Me Canaway puhumme 60-40 tasapainosta, ja se tarkoittaa sitä, että kaikesta siitä volyymista, joka sinun tiimisi tuottaa, sinun vahvin jalkasi, sinun allasi oleva tiimi, ei voi tehdä kuin 9000 pistettä tai volyymipistettä, ja sinulla täytyy olla 6000 sieltä toisesta jalasta. Toivottavasti se on selkeä sinulle. Jos ei se tunnu selkeältä, niin kysy sponsorilta, niin hän osaa selittää sen vielä tarkemmin. Näyttääkö kauhealta? Näyttääkö pelottavalta? Minäpä annan teille toisen hyvän uutisen. Numero 2. Se on, olepa valmis. Tämä liiketoiminta on yksinkertaisempaa kuin mitä sinä ajattelet. Se ei aina ole helppoa, mutta se on todella, todella yksinkertaista. Sinun liiketoimintasi kasvaa suoraan verrannollisella siihen, kuinka monta ihmistä sinä kutsut saamaan tietoa. Eli kuinka monta sinä kutsut mukaan. Ja mikki putoaa. Minä voisin lopettaa vaikka saman tien. Minäpä sanon sen uudestaan. Liiketoimintasi kasvaa suoraan verrannollisesti siihen, kuinka monta ihmistä sinä kutsut saamaan tietoa Canawaysta. Kutsu ihmisiä tekemään päätöksiä ja arvioimaan tietoa CPDstä, arvioimaan tietoa tieteestä ja siitä koulutuksesta, jota saa, näistä tuotteista ja liiketoimintamahdollisuudesta ja myös mahdollisesta yhteistyöstä. Ja sinä teet tämän seuraamalla yksinkertaista prosessia. Siitä meille maksetaan. Niin me rakennamme liiketoimintaa. Me kutsumme ihmisiä arvioimaan sitä tietoa, jonka he saavat. Ja jos he haluavat tulla mukaan, me valmennamme heitä tekemään ihan sitä samaa. Todella, todella yksinkertaista. Mitä useammalle ihmiselle puhut, sitä useampi ihminen lähtee mukaan, sitä enemmän volyymiä sinä saat aikaiseksi, ja mitä enemmän volyymiä syntyy, niin sitä paremmin sinä etenet näillä eri tasoilla, joista me tänään puhumme. Ja et sinä myös etenet Canawayssa. Ja tässä kohtaa haluan mainita, että jokaisella tiimillä Canawayssa saattaa olla omanlaisensa vähän erilainen prosessi tai systeemi, mutta olen melko varma,
että meillä kaikilla on oikeastaan se ihan perus sama konsepti, millä me toimimme. Me kutsumme ihmisiä arvioimaan sitä informaatiota, mitä he saavat. Me pidämme pienen esittelyn, annamme vähän tietoa meidän tuotteista, esimerkiksi ne PDF-kuvat, joita Canaway tarjoaa, tai muuta tietoa tuotteesta. Se voi olla video esimerkiksi video nimeltä The Problem, eli minkä ongelman ratkaisempi, tai Company of First, eli yritys, joka tekee ensimmäisenä näitä asioita, tai muita. Ja myöskin tietoa nettisivuilta. Minä lähetän kaikille tiedon siitä. He pääsevät katsomaan sitä, mitä me teemme. Ja sen jälkeen, kun on päässyt tutustumaan näihin, niin minä kutsun ihmisiä kotiesittelyyn, tai se voi olla esimerkiksi livenä kotona, tai se voi olla online. Pääasia, että tietoa välittyy, ja että me voimme jopa tallentaa sen, ja te voitte lähettää ihmiselle valmiin semmoisen tallenteen. Ja kun heillä on kysymyksiä, ja hän saa vastaukset niihin kysymyksiin, niin useimmiten heistä tulee vähintään asiakkaita Canawaylla. Ja siinä saatte esimerkiksi kertoa yrityksestä Canawaysta tällaisen lyhyen esittelyvideon, tai 5 syytä olla mukana Canawayssa. Tietyllä tasolla pääsette myöskin näihin executive-tason videoihin, sitten kun etenet. Se voi olla liiketoimintaesittely, tai se voi olla meidän liiketoimintasuunnitelman ja eri tasojen esittely, tai 10 askeleen suunnitelma. Useimmiten kun he nämä katsovat, niin me pääsemme niitä katsomaan ja tekevät päätöksen sitten sen perusteella, että miten he ovat mukana. Koko konsepti pysyy samana. Tämä on siis oikeasti tämmöinen niin kuin myyntitunneli. Ja me laitan sinne sivuun myöskin tuon tiedon siitä sovelluksesta, app-kuva tuolla sivussa, koska se on aika huikea. Se on oikeasti todella mahtava työkalu. Ja kun teillä on myöskin niin kuin, sen kautta pääsy siihen, että te näette, kun ihminen on kirjautunut sinne, ja te pääsette tietämään, mitä siellä tapahtuu. Ja ihan mahtava asia jokaiselle pitää käytössä omassa taskupuhelimessaan. Ja tässä me katsomme tätä meidän ihanaa suppiloa, jossa me mietimme, että ketä sieltä tulee ja ketä tuolta on menossa läpi. Siellä voi olla yrittäjiä, siellä voi olla asiakkaita, siellä voi tulevia. Mutta pääasia on se, että milloin tahansa sinulla pitäisi olla 15-20 ihmistä, jotka ovat menossa tämän sinun oman suppilosi ja tunnelisi läpi. En tarkoita sitä, että nyt heti pitää näin olla, mutta se, mitä minä sanon nyt seuraavien minuuttien aikana, pitäisi kertoa sinulle lisää, että miten sinä voit seuraavan 6-8 viikon aikana alat saada 15-20 ihmistä koko aika liikkumassa tästä tunnelista läpi, jotka oikeasti koko aika ovat arvioimassa sitä informaatiota, joka heille tarjoutuu, ja he voivat päättää, haluavatko lähteä mukaan joko asiakkaana tai yrittäjänä, tai päättää, että eivät lähde. Ja sekin on ihan okei. Koska yksi parhaimmista asioista ja vinkkeistä, joita voin antaa, tai mitä minä olen saanut verkostointimarkkinoinnissa, on se, että mene naimisiin sen prosessin kanssa ja eroa koko siitä, millaista tulosta se antaa. Anna sen tuloksen, päästä siitä irti, anna sen tapahtua itsestään. Koska jos ihminen on sitä mieltä, että hän ei lähde mukaan, niin anna hänelle se mahdollisuus. Koska jos hänellä on jotain vastustusta tätä varten, niin sille ei mahda mitään, ole tehnyt työsi. Ja useimmiten ei välttämättä tarkoita, että se on lopullinen päätös. Useimmiten se tarkoittaa sitä, että nyt se ei ole tällä hetkellä. Mutta henkilökohtaiseksi päätökseksi, tai se ei ole henkilökohtaisesti sinua kohtaan. Eli sinulla ei ole siihen päätöstä. Vastaus on aina heidän. Se ei ole sinun huolesi. Älä anna sen silloin vaikuttaa itseesi. Mutta kun sinulla on 15-20 ihmistä koko ajan säännöllisesti etenemässä tämän koko suppilon läpi, niin ihmiset alkavat sieltä kuitenkin myös tulla mukaan. 100% minä takaan tämän, että näin käy. Sinun työsi on saada ihmisiä tulemaan tuolta suppilon
yläpäästä ja sinä vain kutsut ihmisiä niihin arviointitilaisuuksiin. Siitä sinulle maksetaan, eikö niin? Eli miten se tehdään? Jotta voit ymmärtää, että miten, niin täytyy tämä koko tunneli olla tiedossa. Niin kuten kerroin, että aion nyt yksinkertaistaa ja kertoa koko tämän prosessin, niin minä jaan sen nyt. Te, jotka olette olleet mukana jo tovin aikaa, niin tämä ei ole uutta, mutta meillä saattaa olla täysin uusia. Ja oman matkansa alussa, niin saatte kuvan siitä, mitä me teemme. Se, että sinä alun perinkään myyt tuotteita, niin meillä on liiketoiminta on niin yksinkertaista. Se voisi kirjoittaa yhdelle A4. Mitä me teemme? Me käytämme tuotteita. Jos et käytä tuotteita, älä myöskään silloin oleta, että sinä myyt niitä. Niin yksinkertaista se on. Käytämme tuotteita. Lähinnä siksi, että saatat itse haluta niitä tietyllä alennetulla hinnalla. Ja olemme siksi päättäneet ryhtyä brand ambassadoriksi, koska halusimme ne tietyllä hinnalla. Mutta se voi myöskin auttaa sinua lisäämään sinun omaa liiketoimintaasi, koska kaikki yli 110 pisteen yli, ja jos sinä teetkin 200, niin 90 siitä siirtyy sinne heikomman jalkaan, ja silloin se tasapaino pysyy ja se siirtyy sinne sellaiseen kohtaan, jossa se ei häiritse sinun liiketoimintasi tasapainoa. Mutta oma henkilökohtainen volyymin hankkiminen on aina hyväksi, usko minua. Ja sinä voit myöskin osallistua SmartShip-ohjelmaan, jossa kun olet 6 kuukauden sisällä tehnyt 6 säännöllistä SmartShip-tilausta, sinä tulet saamaan niistä silloin semmoisen mahtavan asian 7 kuukauden aikana, että saat saada maksuttomia tuotteita. Minä tykkään niistä erityisesti. Ja jos teet joka kuukausi tietyn kokoisia tilauksia, niin 7. kuukautena sinä saat mahtavan alennuksen omasta tilauksestasi. Se, että käytät tuotteita, antaa sinulle myös kokemusta niistä. Eli et voi antaa ohjeita käyttää öljyä, jos et itse ole sitä tehnyt. Et voi silloin myydä sitä, jos et tiedä, miten se toimii. Koska ihmiset tulevat aina kysymään, että mitä minä tällä teen, miten tätä käytetään, miten minä otan sitä. Ja jos vastaat, että en tiedä, niin vastaus ei oikeasti ole se paras mahdollinen. Mutta jos olet itse kokenut sen ja tiedät, että olet ottanut sen vaikka ruoan kanssa tai esimerkiksi minulle kohdallani, että huomasin, että kun otin öljyä, että minä sain siitä semmoista vähän jännää kutinaa kurkkuun, niin minä osasin sanoa sen heti, niin hänelle ei syntynyt ongelmaa siitä. Ja sitten kun sinä itse käytät niitä tuotteita, niin sinä saat myöskin oman tarinasi, jonka sinä voit jakaa. Minullakin oli tarina, jonka halusin jakaa. En minä halusin vain, että puhun pojastani, vaan halusin teille osoittaa, että sinun tarinasi on se ensimmäinen voimakkain väline, jota käyttää. Minun tarina Elliotista, olen varmaan kertonut sen 1000 kertaa sen jälkeen, kun aloitin liiketoimista, voisit herättää minut vaikka 3 yöllä, ja minä kykenisin kertomaan tuon tarinan teille noin vain. Me rakennamme koko liiketoimintamme sen tarinan ympärille. Se on se ensimmäinen asia, jonka me kerromme, kun me puhumme kanavista. Ja se yhdistää ihmisiä tunnetasolla. Sinulla ei välttämättä ole autistista poikaa tai sinulla ei välttämättä ole tällaista vastaavaa mahtavaa tulosta CPDn osalta, mutta jos sinulla on ihmisiä ympärilläsi tai perheessäsi tai jopa omassa tiimissäsi, joilla on tällaisia tarpeita, niin sinulla on mahtavia tarinoita kerrottavana. Ja se on silloin sinun mahtavin aseesi tässä liiketoiminnassa ja toiminnassa, että miten sinä pystyt jakamaan niitä tarinoita ja miten sinä pystyt sen kautta vaikuttamaan sen tarinan kerronnan kautta. Ja silloin, kun sinä käytät CPDtä, perheesi käyttää CPDtä, niin vaikuttaaksesi heidät, niin silloin täytyy olla tarina. Eli nyt meidän täytyy tarkistaa, olemmeko tekemään
valmiita tekemään tämän meidän henkilökohtaisen sitoumuksemme. Ja se, mihin minä haastan sinun. Tämä ei ole mikään mieletön haaste, vaan me teemme sen perustason. Ja se minimi on, että sinä teet 110 volyymipistettä joka kuukausi. Joka kuukausi seuraavien 4 kuukauden aikana. Ja että se olisi sinun perustaso. Voit toki tehdä enemmänkin kuin 110, se on ihan ok, mutta se olisi nyt se minimi. Kaikki sen yli on bonusta, mutta se, että tekisit vähintään 110 volyymipistettä, niin se tulisi olla sinun perustasosi ja tavoitteesi. Ja jos olet sitä mieltä, että se onnistuu, niin sano, että kyllä, ja sano, että jes, mukana ollaan, ja sitoudu siihen joka kuukaudeksi seuraavien 4 kuukauden aikana. Että joka kuukausi näin minä tilaan henkilökohtaisesti 110 volyymipistettä. Ja silloin, kun se muodostuu helpoksi, niin sinä pystyt tekemään sen aina uudelleen ja uudelleen. Toinen asia, mitä me teemme, me jaamme tuotteita. Jos käytät tuotteita, niin sinä jaat niitä tuotteet. Eli silloin sinä pystyt puhumaan innostuneesti ja vakuuttavasti näistä tuotteista, että minkälaisia hyötyjä näillä tuotteilla saa, mikä tämä tiede on, joka seisoo näiden tuotteiden takana. Aina minä viittaan niihin, en puhu niistä paljon, mutta viittaan niihin kyllä, koska tutkimuksia pystyy kyllä hakemaan. Ja minä tulen kyllä ne tarjoamaan sen heille. Ja jos he itse etsivät tuotteita ja hakee tietoa, ja jos he ovat itse hakeneet sen kaiken tiedon, silloin se päätös tulee olemaan heidän omansa. Ja silloin itse asiassa se tulee olemaan myöskin sitoutuneempi päätös. Eli minä en ole vakuuttanut heitä siihen, vaan että he itse tulevat vakuuttuneeksi siitä, että he haluavat nimenomaan näitä tuotteita. Ja silloin se tuo mukanaan näitä asiakkaita. No miten? Miten se tapahtuu? Keskitytään nyt tähän prosessin vihreään osaan. Eli miten asiakkaita löytää. Että mitä sinä voisit tehdä? Kirjoita lista kaikki niistä ihmisistä, jotka voisivat hyötyä meidän tuotteestamme. Ja minäpä annan yhden vinkin. Ensimmäinen vinkki on, että kaikkihan tarvitsevat näitä tuotteita. Mutta kuten tiedät, jos haluat kysyä kaikilta ja mennä kaikkien perään, niin se ei ehkä ole kannattava. Vaan sinä saatat ehkä nyt hyötyä siitä, että olisit ehkä vähän tarkempi ja erityisen tarkka sen kanssa, että näettekö tässä ruudulla tuon sivun? Se ei valitettavasti minulle tässä näy, mutta tämmöiset intensiivinen research page, eli tutkimussivu, ja sinä pääset katsomaan kaiken sen tiedon, joka on tarjolla. Annetaan se teille tietona tässä, koska en kykene sitä tästä lukemaan, mutta se on todella hyvä paikka, josta aloittaa, eli pystyt hakemaan tätä tietoa. For Grace Research ilmeisesti se tarkoittaa tuota sivua, joka lukee tuossa vihreässä laatikossa, ja käy hakemassa sieltä kaikkea sitä tietoa. Eli useimmiten ihminen, kun on käynyt katsomassa näitä tietoja, niin hän alkaa haluta kokeilla näitä tuotteita. Ensimmäisenä, onko kipua? Onko tulehdusta? Nämä ovat suurimmat ongelmat maailmassa tällä hetkellä, kun mietitään, että minkälaisia on ne sitten lihaksia, niveliä, hermostoa tai kroonisia kipuja tai tapaturmia tai on ne sitten repeämiä tai autoimmuuniasioita. Jos sellaisia löytyy, niin kirjoita niitä. Mikä on toinen? Tämän päivän yksi ongelmista on myöskin on ne sitten mielen aiheuttamia masennusta tai posttraumaattista stressiä tai nukkumisongelmia. Koko Euroopasta en osaa sanoa, mutta yli 60% Britanniassa nukkumisongelmat ovat lisääntyneet covidin jälkeen. Ja vähän niin kuin jälkioireena siitä. Ihmiset oikeasti, heillä on vaikeuksia nukkua. Ja meillä on uusi tuote, CBN, tulossa sitä varten.
Myöskin autismi ja erilaiset hermostolliset ja aivoneurokemialliset toiminnot, epilepsiat, neurologiset häiriöt, joita saadaan, ahdistus ja stressioireet. Kuinka monta tiedät, jotka kärsivät näistä? Ja keski-iällä, oli kyse miehistä tai naisista, niin yhtä lailla vaihdevuosioireet ovat yksi aihe. Se voi. Meiltä on itse asiassa kutsuttu mennä keskustelemaan nimenomaan vaihdevuosioireista ja nimenomaan erilaisia kiputiloja, joita se aiheuttaa ja muita. Ja me menemme puhumaan heille näistä aiheista. Entäpäs syöpä ja kemoterapia? Entäs jos joku on tällaisessa vaiheessa, te voitte silloin osoittaa tällaisen ihmisen sivustolle, ja ei ainoastaan myynti-ihmisenä, vaan ihmisenä, joka haluaa auttaa. Erilaisia oireita, jotka vanheneminen tuo, erilaisia painonhallintaongelmia tai yhtä lailla ikääntymiseen liittyviä asioita, lipidoon vaikuttavia ja musculine ja CBD, nämä tuotteet, uudet tuotteet, kaikki ne toimii. Yhtä lailla ruoansulatusongelmia, joita ihmisillä on. Ja erityisesti tämä inkivääri on ihan mieletön tuote, joka auttaa ilman, että teen minkäänlaisia lääketieteellisiä väittämiä, niin nämä ovat ne osa-alueet, joihin sinä voit tähdätä ja saada ihmisiä miettimään ja myöskin jakamaan heille informaatiota ja kertoa, minne mennä katsomaan tietoa näistä. Ja he silloin tekevät sen päätöksen ihan itse. Se, että kerrot omaa tarinasi, silloin sinä voit myös löytää ihmisiä, joilla on vastaavia ongelmia kuin sinulla. Sinä voit silloin auttaa heitä ja ihmisiä ympärillesi löytyy, jotka tarvitsevat näihin erilaisiin asioihin ratkaisua. Niin sinä pystyt silloin lisäämään oman tarinasi siihen ja sitten kun teillä on yhteinen tarina, niin sä voit kertoa niistä tarinoista. Voit käyttää sosiaalista mediaa. Esimerkiksi jos sinä olet käyttänyt CPD johonkin tiettyyn aiheeseen, ja silloin voi olla esimerkiksi Facebook-ryhmiä, joilla on samoja vaivoja tai samoja oireita tai muuta. Ja idea siinä on se, että et myy, vaan itse asiassa sinä olet siellä auttamassa ihmisiä oikeaan suuntaan. Kun esimerkiksi tämä vaihdevuosiryhmä, johon me olemme menossa, niin puhumassa, niin on aika mahtavaa mennä sinne, niin me olemme myöskin buukanneet sen jälkeen tapahtuman. Eli tämä on ihan mahtavaa, että tämä oli sosiaalisen median kautta tapahtunut tapahtuma. Ja kun sinä olet johdattanut heidät tämän tiedon äärelle, ja kun he itse ovat saaneet sen tiedon, mitä he tarvitsevat, niin silloin he myöskin tekevät sen päätöksen. Sinun tarvitsee edes myydä mitään. Käytä omaa verkostoasi, on se sitten henkilökohtainen, tai ammatillinen, tai vapaa-ajan, tai eri mielenkiinnon kohteita, joita sinulla on, niin käytä niitä verkostoja. Claren kanssa me itse asiassa puukkaamme pöydän terveysmessuilla, ja me olemme siellä joka kuukausi, ja minä olen siellä myöskin joka kuukausi puhumassa. Mitä minä teen? En puhu tuotteista. Minä puhun endokannabinoidijärjestelmästä ja siitä, miten se vaikuttaa ihmiseen. Puhun tieteestä CPDn takana. Ja yleensä, kun lopetan puheluni, puhumiseni, niin ihmiset ovat jo jonossa ja tulevat kysymään, että mitä tuotteita sopisi heille parhaiten. Esimerkiksi vanhainkoteihin voi mennä puhumaan näistä asioista, ja he ovat niitä, jotka myöskin tarvitsevat näitä tuotteita. Eli miksi ei? Tietysti paikallisiin lehtiin voit laittaa myöskin ilmoituksia. Sinä voit kysyä eläinlääkäriltäsi, sinä voit kysyä muualta sellaisista paikoista, on se sitten hierontapaikka tai on se sitten joku tapahtuma tai tila tai muu, missä se sitten onkaan, niin sinä voit käydä tekemässä heidän kanssa sopimuksen siitä, että tulet puhumaan. Ja kolmannen henkilön
lähestymistapa tarkoittaa sitä, että sinä sanotkin siinä lähellä olevalle ihmiselle, että mahdatko sinä tuntea ketään, joka saattaisi olla kiinnostunut ja niin edelleen. Eli silloin tämä ihminen useimmiten on iloinen, että voi auttaa, koska hän osaa sanoa jonkun sellaisen henkilön, joka saattaisi olla kiinnostunut. Tiedätkö esimerkiksi henkilöä, joka kärsii fibromyalgiasta, ja sitten hän vastaa joko kyllä tai ei. Ja siitä se ajatus sitten lähtee, koska ihmiset kyllä useimmiten haluavat kyllä auttaa. Me olemme rakentaneet omaa liiketoimintamme ehkä ensimmäiset 3-4 vuotta yhden lauseen varaan. Oletko kuullut CBD:stä ja sen terveysvaikutuksista? Ja kun puhun ihmisten kanssa, niin tämä on useimmiten se, minkä minä kysyn. Ja se on useimmiten se ihan keskustelun aloitus sopivalla hetkellä. Niin, että tämä on se kysymys, jonka kysyn, koska sitten minä tiedän, että haluatko puhua tämmöisestä aiheesta. Muista aina kysyä. Tämä yksi kysymys. Ja sillä pystyt rakentamaan liiketoimintaasi pelkästään tälle. Haluatko sinä tietoinen CBD:stä ja sen terveysvaikutuksista? Ihmiset ovat joko mukana tai eivät ole mukana. Se selviää sitten siitä. Ja sitä kautta heistä tulee siitä teidän tunnelinne yksi osa. Ja sitten kun tarpeeksi usealle ihmiselle olet puhunut, niin silloin sinun omaan tunneliin ja suppiloon alkaa saapua ihmisiä omaan tahtiinsa. Ja totta kai sinä jaat tuotteita. Ja miksi et myisi tuotteita, josta itse voit saada 23% komissio, eli voittoa? Eli sinä itse ostat ne tukkuhintaan ja sitten myyt niitä eteenpäin. Ja se on se, mistä saat ensimmäiset suoramyyntivoittosi. Ja useimmiten se on se, että esimerkiksi ostat sen value packin ja sitä kautta olet myynyt tuotteita sitten eteenpäin ja toimitat niitä, jotka sinä olet tukkuhintaan ostanut. Ja siinä voi olla myöskin 3 erilaista ihmistä, jotka ovat tilanneet sinulta tuotteita sinun oman verkkosivusi kautta. Niin silloin tulet saamaan maksuttomia tuotteita. Free, eli sinä tulet saamaan maksuttomia tuotteita. Kuka nyt ei haluaisi? Ja tämä on myöskin aivan mahtava tapa jakaa tuotteita, eli tämmöinen strategia. Sinä esimerkiksi ostat isoja pakkauksia näitä tuotteita ja silloin sinä saat siellä jälleenmyyntivoittoa 25%. Se on jo aika paljon. Ja palataan siihen meidän henkilökohtaiseen sitoutumiseen. Oletko valmis? Minä en puhu mistään hullusta asiasta, vaan siitä, että mikä se perustasosi on. Ja se tulisi olla kutsua vähintään yksi ihminen joka päivä seuraavan 4 kuukauden aikana arvioimaan tietoa CBD:stä, terveysaiheista tai tuotteista. Uskotko, että sinä pystyt kutsumaan yhden ihmisen seuraavan 4 kuukauden aikana joka päivä? Siinä on teidän ajatus siitä, että pääset itse areaan. Ja se on 120 ihmistä, jotka ovat liikkuneet silloin sinun oman suppilosi läpi. Ja se on sellainen hyvin perusasia. Se perustaso ei ole iso, ja se on se, mistä minä puhun. Sen ei tulisi viedä sinua äärirajoille, vaan että vakuuttavasti pystyt pyytämään yhden ihmisen per päivä. 3. asia. Ja mahdollisuus siitä, että syntyisi mahdollista yhteistyötä. Eli jaa tämän mahdollisuuden muiden kanssa. Ja alat rakentaa tiimiä. Eli jos ihminen on sitä mieltä, että hän haluaa lähteä mukaan, niin silloin me keskitymme tähän keltaiseen osuuteen tässä prosessissa. Eli kirjoita lista niistä ihmisistä, jotka voisivat esimerkiksi hyötyä tästä liiketoiminnasta brand ambassadorina. Yksi asia, josta pitää olla tietoinen, että kaikki se raha tai se tuotto, se on toki tärkeä motivointiasia
ja peruste monelle ihmiselle. Mutta tulet huomaamaan, että se ei silti aina ole se tärkein. Toki tämä on myös osa meidän tarinaamme Kannawayssa, mutta se tärkein minulle on se, että minä olen saanut joustavuutta ja vapautta ja elämäntyylin vapautta. Ja se uusi elämäntyyli, jonka tämä on mahdollistanut, että voin olla myös oman elämäni pomo, niin se on se moninkertaisesti tärkeämpi asia kuin mikään muu. Ja se, että minä pystyn oikeasti ylläpitämään elämäni, perheeni elintasoa ja sitä tyyliä, jolla me haluamme elää, niin se on se meille tärkeä. Eli ei pidä olettaa, että raha olisi se tärkein asia ihmiselle. Ja siksi minä suosittelen, koska sinä olet syntynyt 2 korvan kanssa ja vain 1 suun kanssa, niin käytä niitä siinä suhteessa. Myynti-ihmiset käyttävät suutaan, mutta mahtavat verkostomarkkinoijat kuuntelevat. Ne kysyvät kysymyksiä ja kuuntelevat tarkkaan. He osoittavat todellista mielenkiintoa, koska he tietävät, että niissä vastauksissa on sellaisia vihjeitä, jotkut ihmiset kiinnostuvat siitä syystä, että sinä olet heistä kiinnostunut. Ihmiset oikeasti haluavat kyllä puhua. Sinun pitää vaan osata kysyä ja he sitten puhuvat. Mutta sinun täytyy myös kuunnella niitä vastauksia, mitä heiltä saa. Ole todella hyvä kuuntelija, koska se on yksi parhaimmista ohjeista, joita verkostomarkkinoinnin puolella voi saada. Kaikilla on joku ongelma, on se sitten kipu tai joku toive tai haave tai kaikilla on pettymyksiä, kaikilla löytyy jotain sellaista, johon he haluavat jonkun uuden ratkaisun. Sinulla saattaa olla avain juuri siihen oveen, jota he etsivät. Ja sinun tehtäväsi on tunnistaa ainakin yksi näistä asioista. Ja silloin lähesty näitä ihmisiä, eli mistä syystä he tulevat luoksesi. Nyt ei ole tarkoitus myydä mitään, vaan niitä ei silloin lähestytä sillä ajatuksella, että heillä otsassa lukisi, että tässä nyt minä olen sinun potentiaali, vaan että miten sinä pystyt tarjoamaan heille ratkaisun sellaiseen asiaan, jota he tarvitsivat, niin he tulevat kiittämään sinua. He tulevat olemaan kiitollisia, että sinä olet maininnut tämän asian heille, ja silloin sinä olet tehnyt työsi todella hyvin. Ja se on epäkypsää. Saman tien alkaa puhua Kannawaysta ja puhutaan siitä tai tästä tai tuosta tuloksesta tai palkkiosta tai että hei, olet kuullut Kannawaysta ja voit tienata tosi paljon sen avulla. Jos teet sen näin, niin se ei itse asiassa innostakaan ihmisiä välttämättä. On paljon parempi edetä rauhallisesti, olla selkeä ja olla rauhallinen. Ja voisimmeko jutella tästä sitten vaikka privaatisti myöhemmin. Ja silloin voidaan tarkistaa, että hei, oletko varma, että haluat kuulla tästä tiedosta. Esimerkiksi sanomalla, että olen juuri löytänyt jotain sellaista, joka on vaikuttanut positiivisella tavalla minun elämääni. Oletko sinä oikeasti kiinnostunut kuulemaan? Mutta jos oikeasti olet, niin kyllä minä jaan tietoni ja me voimme jatkaa keskustelua sitten positiivisessa hengessä jossakin muualla. Ja silloin tämä ihminen vakuuttuu siitä, että sinä haluat oikeasti auttaa häntä. Ja ero on tosi suuri sen sijaan, että olisin niin kuin tuputtanut sitä asiaa. Ja yksi, se kolmannen osapuolen lähestymistapa, eli sinä voit kysyä, mahdatko tietää ketään, joka olisi kiinnostunut luonnollisesta terveydestä tai tunnetko ketään, joka on terveysalalla töissä tai ketään on terapiatyössä tai
Ja, ja itse asiassa yksi hyvä vinkki on se, että kysytkin sillä tavalla, että tunnetko ketään ja kuvaatkin niitä määritelmiä paljastamatta sille toiselle, että ne on juuri niitä määritelmiä, jotka kuvaa juuri sitä ihmistä, joka sinun edessäsi seisoo. Sinä voit toki käyttää omaa verkostoasi, sosiaalista mediaa, jotta pääset heihin yhteyteen. On ne sitten yhteistyökumppaneita, joita sinä etsit tai muita. Ja esimerkiksi olen todella vahvasti halunnut keskittyä omassa tiimissäni, että pääsisin urheilijoihin käsiksi, heidän kanssaan tekemään töitä, koska se on mahtava osa tästä. Niin, yritän etsiä esimerkiksi personal trainereita tai hierojia tai muita. Ja minulla on esimerkiksi todella menestyneitä terveysalalla työskenteleviä ihmisiä. Ja top 5 esimerkiksi minulla on osteopaatti, joka siis tekee työtä osteopaattina, mutta myy minun tiimissäni eniten, koska hän tekee jo sitä työtä jo oman terapiansa puitteissa. On ne sitten personal trainereita, osteopaatteja, terapeutteja, hoitajia, hierojia ja tämä he ovat jo valmiiksi siellä terveysalalla ja he voivat silloin hyödyntää näitä tuotteita. Ja pyydä heitä, että hei, haluaisitko kuulla tietoa, haluatko tulla arvioimaan omaa tietoa koskien näitä tuotteita. Ja siinä voisi olla sinulle yhteistyökumppani. Ja yhtä lailla sinä voit tehdä ammattimaisen esittelyn heidän kanssaan ja keskustella silloin yhteistyöstä. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että he lähtevät yhteistyöhön kanssasi. He saattavat itse ryhtyä asiakkaiksi. Sekin on ihan hyvä. Tässä me olemme jälleen kerran. Oletko sinä valmis tekemään henkilökohtaisen sitoumuksen? Oletko valmis laittamaan sen perustason itsellesi, että seuraavan 4 kuukauden aikana sinä kutsut ainakin yhden henkilön joka päivä 4 kuukauden ajan arvioimaan tietoa liiketoiminnasta ja yhteistyöstä. Ja tässä tapauksessa se nyt, eli silloin tässä on 2 ihmistä, eli yhden ihmisen mietit niin kuin asiakasnäkökulmasta ja yhden mietit yhteistyökuviossa. Silloin se on vain muutama 100 ihmistä, eli tuplaat sen mitä aikaisemmin. Eli nyt ei puhuta tuhansista ihmisistä, vaan ihan muutamasta 100, eli 120 ja asiakkaiksi ja 120 yhteistyökumppaniksi. Mitä sitä heille sitten ohjaat, mihin heitä valmennat? Käyttämään tuotteita, jakamaan tuotteita ja jakamaan tämä mahdollisuus ja rakentamaan tiimiä. Eli tässä on todella helppo koko tämä prosessi. Se on yksinkertaisempi kuin sinä uskot. Ei meidän tarvitse tätä mitenkään tehdä liian vaikeaksi. Kun sinulla on tästä koko yksinkertaisesta kuviosta selkeä kuva, niin sinä tiedät, mitä tehdä. Ja se ei ole ainoastaan nyt yksinkertaisemmaksi, vaan se on muodostunut paljon paremmiksi. Ja nyt sitten minä käytän muutaman minuutin siihen, että minä kerron teille, miten edetä siellä liiketoimintasuunnitelmassa ja niissä tasonousuissa, joita sinä voit tehdä. Eli miten sinä voit myöskin saada lisää tuloja, kun etenet sieltä oman minimitulotason kanssa. Eli jos sinusta tulee director, niin sinä saat $200. Jos sinusta tulee senior director, 60 päivän sisällä sinä saat 200 plus 400. Ja jos sinusta tulee jos sinä teet sen 90 päivän lisällä, niin se saat 500 siitä ylimmästä. Sitten, jos sinä etenet 10 klubiin, niin sinun extra tasonousupalkki on 750. Ja tämä on uusi tasonousu, koska tällaista tasoa ei aikaisemmin edes ollut. Jos sinä olet area 120 päivässä, niin sinulle maksetaan $1,250.
ei ollenkaan huono asia, jos sinä saat tuon verran ekstraa omalle pankkitilillesi. Ja 1750 ja niin eteenpäin se etenee jokaisella ranking-tasolla. Jos sinä olet vähän korkeammalla tasolla kuin mitä äsken esitettiin, niin jos nyt viivaa kesäkuun loppuun mennessä ja saat oman ranking-tasosi takaisin, niin sinä uudelleen pätevöidyt näihin bonuksiin uudelleen. Eli silloin sinä saat 50% vielä lisää siihen päälle, eli se aikaisempi, minkä sinä jo sait, niin sinulle maksetaan siihen sitten niin kuin tasonousupalkkio. Ja näin tämä yritys meillä nyt sitten toimii. Ja jos pääset sinne senior director-tasolle, niin sinä saat lunastaa $100 sinun oman minimitulotasosi päälle. Että jos et pätevöitynyt tätä ennen, päässyt tälle tasolle, niin, ja kuitenkin pääsisit nyt sitten alkuvuodesta pätevöitymään, niin silloin sinä saat sen $100 ylimääräistä. Ja jos et ole ollut executive nyt viime aikoina, mutta sinä sen pätevöitymisen nyt teet, niin silloin sinulle maksetaan lisää. Entäs sitten 10-klubissa? Esimerkiksi minä itse ollaan päästy 10-klubiin jo aikanaan, mutta jos sieltä on pudonnut aikaisemmin ja sitten uudelleen tienaakin 10 tonnia, niin me saamme sitten $375 sen meidän minimitulotason päälle. Tämähän on ihan mahtavaa. Tämä on mahtava ylimääräinen palkkio, jonka sinä on mahdollista saada. Jos sinulla on 15 000, niin sinä saat $625 oman tulotasosi yläpuolelle. 30 000 eli 30 klubiin, se on 875. Ja tämäkin on taso, jota ei ole aikaisemmin ollut. Ja jos nyt ensimmäisen kerran sinne pääset, etkä ole koskaan ollut siellä, sinä saat sen normaali tasonousun bonuksen, mutta jos sitten teet tämän nyt uudestaan, niin sinä saat nämä uudesti pätevöityminen, niin saat näitä. Ja jos olet 45 000 volyymitasolla ja 60 000, se on 1500, minä jatkan eteenpäin. 100 000 klubi on 1875, National Director 12 000. Nopeasti liikkuvat nämä luvut täällä, mutta kuten näette, niin jokaiselle on tulossa tänne lisäbonuksia. Vice President Director 35 50 000 ja Crown Ambassador, hän on mahdollisuus saada 50 000 ylimääräistä sen oman minimitulotasonsa päälle. Elikkä voitetaan takaisin jokainen taso, niin tässä te näette ne kaikki nyt sitten koottuna yhdessä. Eli jos nyt sitten pääset sinne area-tasolle, niin ajattele, $625 ekstraa ylimääräistä bonusta kaiken sen normaalin palkkioiden lisäksi, joita jo muutenkin sieltä olisi tulossa. Eli nyt minä olen sitä mieltä, että oikeasti kokoa voimasi ja toteuta sinnikkäästi suunnitelmaa, niin pääset näihin. Ja nyt sitten uudet value packit, joita meitä löytyy. Eli 199 starter value packin hinta tällä hetkellä, ja siitä saa 150 henkilökohtaista volyymipistettä, ja ajatelkaa, että sen arvo on 264,72, eli saat sen 19% alennuksella. Ja jos ajattelet, että myisit ne, niin sinä saisit silloin itsellesi siitä voittoakin. Eli sinä saat suoramyyntipalkkioa ja voit myöskin tuplata nämä myös. Näytämme kohta, jos olet liiketoiminnassa uusi. Junior Executive-paketti
vielä mahtavampi paketti, eli 399 ja 300 volyymipistettä, eli 610,97 on se on arvoltaan, eli saat sen 35% alennuksella, ja siitä tulee suoramyyntipalkkiota 50 ja pystyt sen tuplaamaan myöskin. Ja siellä myöskin lippu, joka löytyy siellä, eli seuraavaan tapahtumaan löytyy. Tämä on ihan mahtava paketti. Ja kerron kohta, mitä vaikutuksia on, jos aloitat näitä isommalla paketilla, mutta tässä on nyt 2 pakettia, jotka on ihan mahtavat. Eli Senior Executive-paketti. Minä rakastan tätä pakettia, koska siinä on laajemmin näitä kaikkia tuotteita. Tämä on ihan huima. Minä olen sitä mieltä, että tämä on paras sen takia, että tämä on ensimmäinen paketti, josta sitten tulee tuplana tuotteita. Ja koska käytät itse yhtä ja sitten myyt sen toinen, niin silloin on mahdollista saada sinne omasta sijoituksesta tuloja takaisin itsellesi. Niin ajattele, tämän paketin arvo on 799, mutta ostat sen 799 ja sen arvo on 1428, niin pystyt saamaan sen 44% alennuksella, mutta voit myydä siitä ja saat silloin suoramyyntipalkkiota. Ja ne kaikki palkkiot tulevat omaan taskuusi. Ja sinähän pystyt sitten myöskin näyttämään näitä tuotteita, voit myöskin jakaa ja silloin myöskin myydä niitä. Ja sitten kun ajattelet, että olet todella vakavissasi tämän liiketoiminnan kanssa, niin siellä löytyy Total Product Experience-paketti. Näitä tuotteita löytyy silloin todella monta, ja ajattelet, että itse käytät yhden ja sitten myyt ne loput, niin ajattele, kuinka paljon teet. Saat yli tuplaasti takaisin sen, mihin itse olet sijoittanut, kun myyt nuo tuotteet. Eli se maksaa 1499. Ja koska saat sen 43% alennuksella, niin sen jälleenmyyntiarvo on 2645,55 euroa, niin mieti, sinulle jää se väli itsellesi silloin. Eli myöskin saat siitä 250 euroa jälleenmyyntipalkkiota. Ja edelleen, kun sinä olet aloittanut ja sitten sinä saat muita ihmisiä mukaan tähän, niin pääset näkemään, että näin se raha sieltä vaan lähtee tulemaan. Eli jos ensimmäisen 30 päivän sisällä sinä ja 3 muuta ovat hankkineet value packin, mitkä tahansa näistä esitellyistä bulkkipaketeista, jotka tuossa on esitetty, eli jos ja sinä pääset silloin aktivoimaan tämän oman tuplaamispisteesi, niin sinä saat sen aktivoiduksi seuraavaksi 90 päiväksi. Ja jos heti alusta sinä alat tehdä kaikkia näitä aktiviteetteja, joista me teille puhumme, ja kun puhuin siitä suppilosta, ja sinä alat ihmisiä viedä oikeasti sieltä suppilosta läpi, niin oikeasti voin ajatella, että sinulle alkaa tapahtua paljon asioita. Minä tulen puhumaan tämän uudelleen keskiviikkona, mutta missä sinä oletkaan, niin aloita tänään aivan kuin tämä olisi sinun ensimmäinen päiväsi. Missä tahansa sitten oletkin, miten pitkälle oletkaan päässyt, niin tee se nyt aivan kuin se olisi sinun uusi alkusi. Missä sitten oletkaan? Tänään on päivä numero 1. Teeskentele omassa päässäsi, että tämä on se ensimmäinen päivä. Käyttäydy kuin sinä olisit juuri rekisteröitynyt. Sinä et ehkä pysty pätevöitymään siihen tuplabonuksiin, mutta koska olet jo ollut liiketoiminnassa sisällä, mutta silti tee ne samat asiat ja koe ne samat jutut, mitä ne ihan uudet ihmiset tekevät tässä alussa. Eli silloin saat sen tuntumaan, kuin sinäkin olisit samassa tilanteessa heidän kanssaan. Jos ymmärrät, mitä sanon, niin tarkoitukseni oli saada se sama fiilis aikaan. Eli saat mukaan 3 uutta ihmistä, on se sitten value back tai multipakkaus, jossa on useampia tuotteita, seuraavan 30 aikana.
niin asetappa se tavoitteesi seuraavalle 30 päivän sisälle, eli siellä helmikuun alkumetreillä. Päätä, että sinä aiot saada mukaan 3 ihmistä, jotka ovat hankkineet value packin tai tämmöisen isomman paketin. Se voi olla, että sinä et välttämättä tosiaan tienaa niitä tuplaamispisteitä, mutta sinun tiimisi tienaa. Ja opetat heitä sitten tekemään sen saman. Tämä on kaikki ne rakennusmateriaalit, joita sinä tarvitset sinun omaa liiketoimintaasi. En voi toistaa itseäni enempää, mitä tänään olen jo tehnyt. Silloin aseta heille päivämäärä, buukkaa jo se ensimmäinen, vaikka virtuaalinen, on se sitten kotiesittely tai virtuaaliesittely, jotta ihmiset pääsevät aloittamaan. Ja sinä teet parhaasi, jotta sinä saat ihmiset aloittamaan. Se jo sinällään tehostaa liiketoimintaasi ihan mahtavalla tavalla. Sinä et voi menettää mitään, jos tavoitteesi on tämä. Se ei voi tehdä mitään muuta kuin positiivisia asioita sinun liiketoiminnallasi. Eli tässä. Pahoitteluni tästä, että kuvat tuossa vilkkuivat, mutta eli sinne helmikuun 11. päivään mennessä. Niin. Pahoitteluni. En itse pääse näkemään tuota screeniä tuossa, mutta eli kirjoita kalenteriin muutamat esittelyt, saa 3 ihmistä mukaan omaa liiketoimintaasi. Ja siellä Fast Start, pätevöityminen tapahtuu siinä 3 ensimmäisen kuukauden aikana, jolla silloin nämä uudet ihmiset saavat tuplakomissiot. Ja sitten myöskin siellä, että minkälainen sinun nimenomaan tasonousupalkkiosi tulee olemaan. Ja yrität saada heidät direktor-tasolle. Ja jos olet täysin uusi liiketoiminnassa, niin sinä tulet saamaan tasonousupalkkiota 200. Ja sitten sinulla on mahdollisuus saada 100-300 sinun omaa minimitulotason päälle. Ja sitten teet sen saman seuraavan kuukauden aikana. Eli kun sinulla on siellä 3 ihmistä ja mahdollisesti heille kaikille saat sen 3 ihmistä, eli opetat heille sen saman, mitä sinulle on opetettu, niin aivan kuin sinäkin aloittelisit omaa liiketoimintaasi heidän kanssaan, niin hekin aloittelevat omaan, niin maaliskuun loppuun mennessä silloin saattaa olla 12-15 ihmistä jo omassa liiketoiminnassa ja tiimissä. Jos olet aloittanut alusta ja olet täysin uusi, se auttaisi sinua pätevöitymään senior director tasolle, jolloin sinun tasonousupalkkio olisi 400. Siitä eteen 60 päivää sisällä tapahtuneena, ja sitten sinun minimitulotaso on silloin 300-499 minimitulotaso. Ja sitten kun sinä jatkat koko tiimisi kanssa, ja autat koko aika näiden sinun oman 3 henkilön tekemään töitä heidän 9 ihmisen kanssa, niin kun se prosessi sen kun jatkuu, niin sinulla oikeasti on muutaman kuukauden sisällä jo 40 ihmistä sinun ympärillä, ja sinun tasonousupalkkio on 500, ja sinun minimitulotaso on silloin 500-1499 dollaria. Ja sitten kun on kulunut 120 päivää, niin sinulla on mahdollisuus päästä oikeasti kymppikerhoon, jossa se ekstra palkkio on 750. Ja silloin siellä saattaa olla jos yli 100 ihmistä sinun tiimissäsi mukana. Ja silloin siellä tulotaso saattaa liittyä 1500 ja 3000 euron kuukausituloissa. Ja tämä saattaa oikeasti olla tapahtunut sinulle jo toukokuun puoliväliin mennessä. Ja tämä ei ole edes pitkän ajan päässä, se on 4 kuukautta tästä. Ja kun teet sen, mitä olet tänään oppinut,
ja asetat sen sinun perustasosi ja sinulla on tavoite aloittaa liiketoiminnassasi uudelleen tänään, niin lupaamme, että liiketoimintasi kuitenkin tulee pääsemään sellaiseen vauhtiin, että se pyörii mahtavalla tavalla tänä vuonna 2024 ja näytät omille ihmisille tänä vuonna tekemään, mitä sinä teet. Se on se meidän työmme. Tässä vielä nopeasti, olen mennyt yli aikaan, mutta tässä on vielä loppukuva. Haluan näyttää sen eron siinä, kun aloitettu minkälaisella paketilla. Oletko sinä aloittanut sitten joko starter-paketilla tai junior executive tai senior executive paketilla. Kun tietyllä paketilla aloittaa, niin olettamus sillä, että kuinka paljon ihmiset lähtevät sillä samalla paketilla liikkeelle, on todella oletettavissa, että he aloittavat samalla paketilla kuin sinäkin. Koska he tulevat kysymään sinulta, no mitä pakettia sinä suosittelet ja millä sinä aloitit? Ja jos sinä aloitit sillä aloittauspaketilla, josta saa sen 150 pistettä. Ja he tulevat tuplaamaan sitä samaa, millä sinäkin lähdit. Mutta jos kaikki aloittavat sillä samalla paketilla, he kaikki tekevät sen 110. He tekevät sillä, tietysti tämä on teoreettisesti se, mutta että tässä on niin kuin, mallina sinulle, että mitä tapahtuu, jos he tekevät sen, millä paketilla aloittaa. Ja kun tuossa näette, miten se kumuloituu se tulo, ja miten ei tulot, vaan ne pisteet, volyymipisteet siellä, niin se tulee olemaan uskomatonta, miten he tekevät. Että jos sinä olet ostanut pelkästään starter-paketilla ja edelleen teet sen 110 pistettä joka kuukausi, niin siellä on jo kolmannen kuukauden jälkeen, siellä kun päästään 4. kuukauteen, niin silloin tienaat jo tällä samalla mallilla. Silloin on 27 ihmistä, jotka tekevät 150 pakettia, ja sinä olet päässyt jo executive director-tasolle. Ja 4. kuukauden kohdalla sinulla on jo 81 ihmistä, jotka tilaavat sen 150 volyymipistettä. Ja se on Area Director 16 440 pistettä. Ja pienimmällä paketilla tällainen on mahdollista. Ja tuo esimerkki, tässä ei ole edes mitään ylimääräisiä asiakastilauksia tai mitään, vaan tässä on pelkästään näitä value-pakettien ostamisia. Eli mitä tapahtuisi täydellisessä kuviossa, jos se tuplaaminen onnistuu? No katsokaa, mitä tapahtuisi, jos aloitat junior-paketilla. Se on tuplasti niin paljon. Ensimmäisessä kuussa teet 900, sitten 3030. Se on jo senior-tasolla. Ja 3. kuukauden aikana pääset jo kohta 10-kerhoon. Ja 4. kuukauden aikana silloin olet jo koputtelemassa Arean ovea, eli 28 590 volyymipistettä. Eli tasonousut tapahtuvat itsestään ja pääset sinne tällaisella tahdilla. Ja tämä vain siitä, että ihmiset aloittavat hankkimalla isommalla paketilla. Ja entäpäs jos se onkin 600 volyymipaketti? Siinä oli jo 2. kuukauden jälkeen, sinusta tulee executive director. Ja 3 kuukauden päästä olet jo Area-tasolla 17 520 volyymipistettä. Ja 4 kuukaudessa sinä olet regional-tasolla, kun siellä on 52 290 volyymiä. Nämä on tietysti teoreettisia keissejä, mutta halusin ne jakaa teille. Ja samoin mitä puhuin keskiviikkona, mitä silloin puhuin, että mitä meille tapahtui silloin muutaman kuukauden sisään, ja se oli ihan hullua. Ja me vain saimme sisään ihmisiä lisää, koska he kaikki halusivat aloittaa. Muistaakseni silloin se paketti oli noin 600-650 pistettä, koska se oli se paketti, jolla me olimme aloittaneet ja kaikki halusivat sen saman. Ja ihan uskomatonta, jos sinä aloit sillä Total Experience-paketilla, niin katsokaa tätä, miten se eteneminen tapahtuu. Sinusta tulee Area ja 30K-klubilainen jo 3 kuukauden sisällä. Ja 4 kuukaudessa mahdollisuus on päästä myöskin regional- ja 60K-klubiin tai 100K-klubiin.
ajatella kaksi monta tasonousua samalla ja että mikä mieletön liiketoiminnan laajennus todella nopeassa. Ja se, että minkälaiseen vauhtiin sinä pääset, on ihan sinusta kiinni. Ja se tuntuu välillä kyllä ihan pelottavaltakin, kun se lumipalloefekti lähtee, ja se on tietysti hienoa sellaista, mitä pelottavuus on, mutta näin se menee. Toivottavasti sinä olet nyt valmis tekemään sen oman päätöksesi ja sinun oman sitoumuksesi ja alat oppia uusia tapoja, tehdä mahtavia toimintatapoja ja että sinä olet valmis asettamaan sen sinun oman perustasosi, millä sinä etenet. Ja teet sitä toistuvasti joka ikinen päivä ja se tulee vaikuttamaan sinun liiketoimintaasi mahtavalla tavalla. Ja kun sinun tiimi silloin tuplaa sinua, niin mitä tapahtuu? Oletko valmis asettamaan isoja tavoitteita? Aseta ne. Aseta se tavoite sinne, mihin olet menossa. Minun tavoitteeni on se, että päästä sinne reissuun, päästä sinne hamppupelloille katsomaan. Minä haluan sinne kesä-heinäkuussa. Katso kaikki se tieto, mitä on tarjolla. Jos tänään tuli paljon tietoa, niin katso se uudelleen. Me olemme tämän taltioineet teitä varten, niin käy sieltä katsomassa ja kirjoita se sinun perustas ja kirjoita se oma tavoitteesi ja kirjoita se lista, ketä sinä haluat kontaktoida. Päivitä oma sosiaalinen mediasi ja promotoi, kerro näistä uutisista, kerro kaikista uudesta, mitä on kerrottu tänään, koska kun ihminen on uusi, niin hän tietenkin haluaa kaiken sen tiedon. Meillä on ihan mahtavat tuotteet, meillä on mahtava yritys ja tämä on ihan mahtava uusi mahdollisuus uudelle ihmiselle. Tule mukaan ja tuo myöskin oma tiimisi mukaan se seuraavaan puheluun. Meitä tulee olemaan säännöllisesti, eli aloita uudelleen ja toivottavasti minä pääsen katsomaan sinua ja näen sinut siellä hamppupelloilla. Kiitos ja pahoittelen, että ylitin aikani, mutta toivottavasti tällä oli arvonsa kaikille. Kiitos Gilles ja iloisia ovat myöskin meidän osallistujat, jotka ovat saaneet kuulla sinua tänään. Ja kuten kuulitte, me tulemme kouluttamaan lisää vielä tässä jatkossa. Joka kerta, kun meillä on kick-off-puhelu, niin muistakaa, että siitä seuraa sitten lisäkoulutus aina sen jälkeen. Ja ne tulevat olemaan vastaavia, mitä Gilles tänään puhui, eli kertovat tällaisia perusasioita, miten edetä ja miten päästä etenemään. Ja perusasiahan on se, että teet näin perusasiat. Oli mahtavaa kuulla tuo sinun perustasosi asettaminen ja sitten sen toistaminen. Niin, sinusta tulee hyvä. On mielenkiintoista seurata kaikkia nuoria, jotka ovat mukana. En itse kuulu siihen nyt, mutta vaan meidän lastemme sukupolvi, jotka ovat mukana tällaisessa liiketoiminnassa. Ja kun he lähtevät soveltamaan sitä, niin siellä on todella sinnikästä työtä, he eivät luovuta, heillä on kärsivällisyyttä ja tuntuu, että he myöskin kokeilevat uudelleen. Esimerkiksi pelien kanssa tehdään sitä samaa, niinhän se tapahtuu. Sitä pyritään jollekin tietylle tasolle, niin se taso halutaan tehdä. Että tämä tuntuu vähän samanlaiselta, että tätä pelataan kuin sitä peliä, että sekä käytetään kaikki se aika ja panostus siihen, jotta päästään näissä eteenpäin. Tyttäreni pelaa tällaisessa globaalissa peliyhteisössä ja hän on siellä jossain ranking ykkösenä, koska on tehnyt sitä niin paljon. Eli kiitos teille kaikille, kun olette olleet mukana ja on ihan mahtavaa olla esittelemässä hamppua ja CPDtä eri puolilla. Ja nimenomaan olla muuttamassa tuhansien ihmisten elämää. Nyt sitten jokainen menkää ja tehkää ja toteuttakaa tämä ja nähdään sitten siellä hamppupelloilla, koska minä haluan myöskin olla teille maksamassa teidän ylimääräiset palkkionne ja tasonousupalkkionne. Ensi viikonloppuna on Krakovissa tilaisuus ja seuraava helmikuussa on sitten
Lontoossa ja 24. helmikuuta. Eli mahtavaa iltaa kaikille. Kyllä. Ja nyt